sitten kakkonen, Vallila, ykkönen, kakkonen, ykkönen, kakkonen, kakkonen, Haukka, ykkönen, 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 kakkonen, kakkonen, ja näin valon päällä tappat ja liikkeelle lähdetään. Lampinen sieltä lähtee kyllä aika vihaisesti, sitten lähtee Pasanen. Ja nyt tuolle sitten Liimatainenkin vielä, pääseekö tonne väliin tuikkaan vai tuleeko sieltä Korhosen Janne. Ja Korhonen hän menee kakkospaikalle, kärkipaikka. Se on tässä vaiheessa Pasasen Juhalla ja Liimatainen on kolmantena. Nelospaikalla sieltä löytyy Haukka, sitten on Vallila. Vai onko 210 tulee seuraavaksi? Eli sitten on Piekkala nousija, joka nousee kyllä vain, eli Vallila. Hän tipahtaa sitten seiskapaikalle. Kilpailijalle 143 mustavalkoinen lippu. Jos ei ihmeitä tapahdu, tulevat menemään. Liimatainen on kolmospaikalla. Nelospaikka, se on Vallilalla. Eipäs ole, vaan se on Piekkalalla. Vallilahan on seiskapaikalla, autot hyvin saman värisiä. Ja sitten löytyy Haukka. Ja pääseekö Haukka sieltä nousemaan yhtä pykälää ylemmäksi? Nyt lähtee haastamaan Jere Piekkala, ja Piekkala nousee kolmanneksi. Ja pientä vikaa ongelma oli Liimataisella. Oliko vaihdepuolen ongelma? Se ei ihan heti mennyt päälle. Mustavalkoisen lipun syynä perään ajo. Kilpailija 143 musta lippu eli Niko Haukka, hän on B-finaalin 7. päivänä. Muut sijoitukset ne ovat auki. Kärkipaikalla on Pasanen, kakkospaikalla Korhonen ja Piekkala, hän on kolmospaikalla, Liimatainen nelosena. Sitten tulee Haukka ja Haukalta ei oteta varteen, ei huomioon. Sitten on Lampinen ja jälleen on Liimataisella jotain pientä ongelmaa. Vallilalla myöskin on tuossa, hän on tässä vaiheessa seiskapaikalla, mutta hän tulee olemaan 6. Ja näin A-finaaliin, sinne menee Pasanen. A-finaaliin tänä päivänä menee Janne Korhonen. Tässä luokassa on Jere Piekkala.